Jaa, tarvitaan lähteä viemään vähän roskia tai paperia. Paperia tota noin, paperikeräykseen. Sinne myös voi laittaa kartongit, maitopurkit ynnä muuta. Näin kotitalouksessa se on yritysmaailmassa eri juttu. Terveisiä vaan kaikille. Sanoo nykyinenkin paperimestari. Vanhempi. Jo toistakymmentä vuotta ollut alalla. Ja siinä on laskua ja jotain vanhaa paskaa. Niin kuin tähänkin asti. Kyllä. Ihan siltä hyvä sää on ollut tänään. Toivottavasti ei tuulis. Oho, kes se on? Joo, kyllä. Harille muuten Essaakille terveisiä. Nyt on mittarissa jo 7325. Et mitä hän tekis tällekin videolle, kannattaa katsoa. Tästä eilen tuli taas 5 tuntia rassattu, kun se on niin saatana tarkkaan tuosta ilmanotosta. Nyt se menee taas 4-5. Mut siitä 5. Nyt rupes tuulee. Ai vittu. Täällä on kato keräyspaperi tänne, kiitos. Mä tein joskus semmoteen videon, mä kusen tänne saatana. Mä sen tuohon päälle, jos toi kestää, niin mä kusen. Semmonen. Ai jää. On niin nätti ilmaa, että ei vitsi sisällä olla perikele. On ihan varma. Tein kunhan hypätä prätkän selkää ja ruveta päristelee. Käyttää heittää kamera sisälle ja jatkaa matkaa. Kakkoskamera mukaan. Tai kolmoskamera. Joo. Vehmaalle muuten terveisiä. Vehmaalle muuten terveisiä. Pusi. Näihin kuvia tunnelmia.